No niin, moi, se on Lavi, mukaan pelaavien tuolla, moi. Ja hei, paha, olen mahdollinen. Tänään ei tule oikein sen kummempaa videoa. Kun tää tämmönen joku pikku immoitu video, ja katsokaa mua hiukset auki. Ne on aika paljon pittuutta, ja on vielä mun hiuksilla. Mä en pidä kovin mulle hiuksia auki, mutta kuitenkin, katsotaan kuinka pitkät nää on. Onhan nää jo aika pitkät nää hiukset. Mutta joo, tosiaan. Meikäläinen on tämän päivän oikeastaan äänäviä ja sitten opetun vähän sitä uutta äänäviä opetellut pellaamaan ja huuttia ja vähän sellaista. Ja kuten eilen jo näittekin se video, niin joo, tosiaan kiitoksia kaikille, jotka katsoivat sen videon. Sillä tuli aika kiva näkökulmia ja kommentteja ja siinä nyt ainakin näkyy. Nää esineet, että kuinka mä pelaan NHL:ää. Että minä pelaan NHL:ää leuvalla. Leuvalla tosiaan. Pelaan, jos joku nyt vihdoin ymmärtää sen, että mä pelaan NHL:ää leuvalla. Toivottavasti ymmärtää ja joo. Katsotaan, jos mä huomenna ihan saan taas. Kerran jotain parempaa videoa aikaan. En lupaa mitään, ainakaan toistaiseksi, mutta sen näkee huomioon sitten. Videoehdotuksia saa laittaa alas. Ja joo. Tosiaan toi tämmönen nopea muotoinen ilmoitusvlogi. Ja huomenna tosiaan Kärpätkin aloittaa liigakauden. Tai oikein liigakausi alkaa huomenna. Kertokaa ihmeessä alas, mitä joukkuetta te kannatatte SM-liigassa. Ja tietenkin, että jos kannatatte jotakin tiettyä joukkuetta, niin kertokaa, oletko eniltä paikkakunnalta, kun sillä tietyltä joukkueen paikkakunnalta. Mutta joo, tosiaan itse kannatan Oulun Kärppiä, koska se kun pelaa Oulun Kärpissä ja sillä ei ole veikkaa, että Kärpillä on ihan hyvä mahdollisuus, vaikka runkosarjan voitto on jälleen kerran ja tosiaan sitten kun sinne tuli se Jesse Puljärvikin, niin sekin on ihan hyvä juttu ja näin. Mutta joo, tosiaan olen edelleen pahalla mieltä, tuli tämmönen video, mutta toivottavasti ymmärrän sen, että joka päivä ei saa laatumateriaalia pysty aina tuottamaan. Mutta joo, nyt tää video alkaa meidän sopivan pitulle ja joo, ja tosiaan ei kammalla sen kummempaa, että tykkää videosta jatkaa. Se olisi ensi video. Moi moi! Kattokaa mun hiukset. Näin. Wow.